Hyvää huomenta Espanjasta. Esta falda corta me encanta. Superando todo lo que hacía. Hyvää huomenta Espanjasta. Oli kyllä ihan tosi kylmä yö. Ulkona oli varmaan 5 astetta lämmintä. Olemme siis Torrevieessä. Aurinko paistaa. Täällä on kyllä aika viileä, mutta en valita. Uusi päivä, uudet kujeet. Johannes nukkuu vielä. Mut keitetään kahvit nyt ja herätetään se sit sen jälkeen. Banaanituorepuuro. Tää on aika hyvää. Tästä vähän pulput. Joo. Hyvä. Tänään tapahtuu mitä? Mulla on kampaaja. Sitten pitää käyttää tää kaasu. Tää vessa ja ottaa vedet ja... Mut ei mitään ihmeellistä. Ehkä jos kävis siinä Torriveen ja keskustas vähän kattelee mitä siellä on. No tänään olisi se sauna. Ja sitten sauna. Pitää sitä katsoa sitten. Joo. Jos siinä samaan reissulla kävis. No saa vasta 5:30. Niin, mutta ei jaksa sellainen, että sitten katsellaan tänne ja sitten täältä takaisin. Niin täällä Torreveijassa on siis, jos on semmonen suomalaisten pitämä baari, Otava baari, niin siellä on sauna. Niin siellä ollaan nyt 2-3 kertaa käyty. Ja siellä on keskiviikkoisia on miesten sauna ja torstaisin naisten sauna. Niin katsotaan. Ehkä menemme saunaan, ehkä emme mene. Nyt avaan joulukalenterin luukku numero 10 tuolla. Tadaa! Tää nyt laittaa kamat läjää ja koska mulla on tunnin päästä se kampaaja, niin lähdemme sinne nyt seuraavaksi tästä. Vamonos! Tullaan varmaan tehdä takas. Mulla on tässä nyt vielä 20 minuuttia aikaa ennen kuin mulla on se aika, niin. Tän saa aika jotenkin kulumaan. Tuonne minä menen. Katsotaan mitä tulee.
värjätty tätä hiusta, koska kuten huomaa, niin täältä puskee tämä minun oma väri. On tarkoitus nyt saada tämä oma väri nyt sit takaisin. Niin leikattiin vaan nyt nuo latvat ja sekin yllättävän paljon freesasi tätä. Mitä tässä tapahtuu? Johannes kävi täyttää meidän kaasupullon ja vedet ja tyhjentää vessan ja sit käytiin tuossa Otavassa kahvilla ja nyt me vissiin ajellaan sit takaisin sinne meidän vakkaripaikkaan. Jaaha, täälläkin tää perinteinen ruuhka. Mietitäänkö, miten tää on tukos koko ajan tää tie? On aina molempia suuntaan. Täällä taas. Home sweet home. Ja pitää laittaa meidän joulukuusi tänne, kun se ei pysy muuten tossa, kun me lähdetään liikkeelle pöydältä, niin laitetaan se siihen nyt takaisin. Wow. Tehtiin eilen semmosia... Oliks täällä se? Oli. No tää nyt ei näytä hirveän hyvältä, mutta siis tehtiin semmosia tortilloita, mihin tulee paistuu kanaa, punasipulia, salaattia, sitten kreikkalaista jogurttia ja muuta. Sweet chili ja parmesaania. Niin tehdään tätä nyt vähän lisää. Kiitos. Laitetaan sinne nyt nämä loput kanat. Pilkotaan ne tälleen pieniksi. Sitten laitetaan sinne sweet chiliä. Sweet chili kastiketta. Emme kyllä tiedä tarviiks tähän Ups. Miten tarviiks tuohon laitpapperia välttämättä sitä enää sitä kreikkalaista kurssia. Sitten laitetaan sinne vielä tätä parmesanjuustoa. No minä en muista, että sanois mies, että mitä tästä niinku tulee. Tulee näistä tortilasta vaan puritaan, mutta siis tää on niinku olisiko tää nyt sit burrito? Mutta anyways, tätä nyt sitten laitetaan tähän keskelle. Tähän näin. Ja sitten nää on vähän huonoa nyt, kun nää on niin pieniä. Joo, nää on vähän surkeat nää lätyt, mutta siis anyways. Ja sit nää paistetaan tuossa pannulla. Tuli palautetta myös äskeisestä burriton käärimisestä, niin tehdään nyt uudestaan. Eli käännetään sitä vain ihan näin vähän. Ja sitten näin. Ja sitten. Tää on parempi, kato. Tässä on nyt lopputulos. Niin kävin siitä, kun kampaajalta tulin, niin kävin Aasia-marketissa, niin ostin sieltä erilaisia nuudeleita. Sekä et ole nähnyt näitä vielä. Shrimp. Sitten oli siuluneet tämmösiä kimchi-nuudeleita, tämmösiä vähän tulisempia. Mama kananmunuudeleita. Sitten täällä oli joku beef. Sinun lehmä. Kookosmaito. Eikä niitä oli vielä toinen liha. Ja sit myös tämmöstä kung pao stir fry. Niin kuin tämmöstä kastiketta. Voidaan joskus tehdä. Jos haluat. Mä ajattelen nyt lähteä vähän iltalenkille. Tää on semmonen luonnonpuisto alue, niin tuolla on tuolla, niin siellä on tosi hyvät lenkkipolut, niin kävelen nyt vähän matkaa sinne päin ja sitten se on siinä. Täällä alkaa tulla aika pimeäkin. Niin.
Siitä pari valkoa. No vittu, otappa siitä! 3 viikon. Teki ihan hirveästi mieli ruisleipää ja onneksi pakkasessa oli. Nyt laitetaan se sulamaan tähän. Laitetaan just lämmityksen päälle, niin se ei ole kuin hetki, niin se on sula. Iltapesut, iltapalat ja sit nukkuu. Muuta neuvoa ei tule. Nyt me käymme nukkumaan. Kiitos tästä päivästä. Ja palataan taas. Heippa!